Minä olen tänään niin sanotussa barn find hommissa, eli latolöytötöissä. Ja nyt mennään katsomaan tuota yhtä Asconaa. Tää on vähän venytetty termi toi käyttää tuota barn findia tähän, koska minä olen itse sen sinne vienyt, se on minun auto. Mutta se on ollut siellä useita vuosia ja se on oikeesti ladossa. Kohta näette, millainen paikka se on, millainen tapaus. Ja täällä ollaan nätissä suomalaisessa maalaismaisemassa. Joo, tää on tosiaan tää auto. Minä olen tämän tänne tuonut. Ja se piti silloin siirtää, kun siltä edellinen varastointipaikka vähän niin kuin piti tyhjentää. Niin siitä on aika paljon. Olisikohan se ollut 2007-2008 vuonna? Eli jotain 18 vuotta sitten, sanotaanko näin. Joo. Ja se on siitä lähtien vaan seisonut täällä. Mä en ole itsekään nähnyt sitä ainakaan muutamaan vuoteen. Nyt tässä en ole käynyt koko autolla. Ja nyt olisi tarkoitus vähän niin kuin katsoa, että mitä kaikkea se vaatii, että sen saa täältä liikuteltua pois. Ei nyt ajokuntoiseksi, sitä ei ajeta täältä pois, vaan siirretään pois. Mutta katsotaan nyt, että mitä siihen tarvii, että sen pystyy siirtämään. Nyt näkyy jo lato siellä. Tadaa, tuonne me ollaan menossa. Niin, siellä se on. Tadaa. Pieni syy siinä, miksi se pitäisi saada siltä pois, on tässä. Tää ei montaa talvea välttämättä enää tämä suoja kestä. Mennään kattelemaan sitä lähempää. Tämmönen tämä. Se on 73 vuoden A-mallin Ascona. 1.9 tai 2-litrasella koneella. Jos ihan tarkkoja ollaan, niin siinä ei ole mitään moottoria tällä hetkellä, koska se on tuossa. Eikä toikaan ole se moottori, mikä siinä oli niin kuin viimeksi, koska se saattoi mennä yhteen mantaan se kone, mikä tässä oli. Ja toi on joko semmonen, joka on ollut tässä, tai sitten se on ollut mantassa tai molemmissa. Meillä oli näitä, niin kuin perhepiirissä oli muutama, ovi tulee, saatana. Vähän tuulistetaan. Joo, meillä oli perhepiirissä lähinnä meidän isällä näitä autoja, ja se vähän niin kuin periytyi sitten tämä tauti silleen näppärästi jälkipolville näistä tämän mallisista Opeleista. Ja näitä sitten moottoreita, kun ne käy A-mallin mantaan, Asconaan, käy samat koneet sitten tosi monen muuhunkin. Meillä ei muita malleja ollut, mutta se sama voimalinja käytännössä niin kuin menee mihin vaan, niin niitä pystyy heittelemään sitten aika helposti autossa toiseen. Ja tässä kuten näkyy, niin se on vähän simpelimpää, mitä ihan uusissa autoissa toi tekniikka. Niin siinä ne on hyvin helppoja ottaa pois ja laittaa takaisin. Mutta joo, eli nytten siinä se sitten vaan tuolta, kun se piti edellisestä paikasta siirtää tänne, niin piti vaan ottaa sen verran osia mukaan, että se on kokonainen auto, että siitä pystyy sitten minä tai kuka vaan sitten tekemään auton niillä osilla, mitä tässä on. Mutta siellä itse asiassa nyt meillä onkin sitten edelleen vielä niitä osia tuolla, eli siellä on moottori tai sun muuta, se pitää käydä katsomassa vielä erikseen läpi se tilanne sieltä varastoista, se on taas eri kylällä ne varastot, niin sieltä pystyy vähän lisäosaa vielä ottamaan tähän. Tämä on nyt viimeinen koppa, mitä meillä on näitä jäljellä. Niin nyt pitäisi sitten miettiä, että mitä sille tekee. Joo, tämä ei ihan alkuperäisessä mallissa ei ole, eli tässä
kuten tarkkasilmäisimmät huomaa, niin siitä puuttuu etupuskuri. Eli tähän tehtiin semmonen pikku modi, että siinä etupuskurin pois, koska ne oli aika huonossa kunnossa. Ja silloin kun tämä aika pitkä aika sitten laiteltiin tähän malliin, niin silloin oli silleen, että piti saada tämän näköinen sitten tehtyä muutenkin. Sitten siinä on tuo lisävalomodi, siinä on kahdennetut H4, lyhkäiset ja pitkät. Se on myöskin, mikä ei ole originaalia. Ja sitten kylkipuoli on aika orkkis. Peräpäähän me ei nyt päästä oikein näkemään, koska se on parkkeerattu vähän tälleen niin kuin melko tarkasti tuo. Eli siitä puuttuu, myöskin takapuskuri on otettu pois ja kilpi oli siirretty pikkusen eri paikkaan. Muuten se on niin kuin orkkismallia. Pientä roostevauriota ehkä näkyvissä, mutta sallitaan se hänelle. Siinä on Opelin festivaalit, jos muistan oikein, nämä vanteet. Ja renkaat on. Onko siinä ilmaa vielä? Kato, siinä on ilmaa vielä pikkusen. Aikamoista, siinä saattaa kestääkin ilmaa. Hyvä. Koska tää olisi yksi juttu, mitä tulin katsomaan, että tässä ei oo kyllä. Ja tää on vähän semmonen, että kestääkö ilma vai ei. No se selviää kokeilemalla. Kokeilemalla, kun tuo jonkun renkaan täyttäjän tänne. Minä luulen, että tässä renkaassa ei saata kestää ilma kovin hyvin. En ole asiantuntija, mutta voisin näin epäillä. Tässä taitaa olla ilmaa, tää on vaan menossa lattiasta läpi. Joo, siis ladon lattiasta, ei auton lattiasta. Joo, se on kiva se. Joo. Ihaillaanpas tätä sisustaa sitten myöskin hieman. Eli sisältä tämä on suhteellisen originaali. Penkit eivät ole originaalit. Penkkejä meillä on siihen kyllä orkiksia, että siihen semmoset vois laittaa. Mutta toi penkki on Toyota Corolla DX:stä. Ja tässä oli semmoinen myös. Mutta sitten minä ihan itse siihen laitoin tämmösen, tää on jostain Mazdasta muistaakseni tämä. Koska siinä oli kauheasti tämmöisiä säätöjä kaikkia. Oli hienoa saada oikeasti säädettävä penkki. Se on myöskin semmoinen vähän sohva. Sisusta on, no se on, semmoinen piti tehdä 18-vuotiaana vuonna 2002 siihen. Mutta siellä on originaalit ovipahvit sisällä. Vähän riitetty, sen kaiuttimen paikka oli jossain tuossa. Mutta nämä on ihan vaan nitomalla kiinni. Nämä pitäisi lähteä silleen, että ihan tuosta, joo siellä orkkispahvi on tuossa. Niin ne on vaan peitetty näillä huovilla. Värivalinta oli semmoinen, mitä sai tuolta paikalliselta kirpputorilta. Tuommoisia käytettiin messumattoja silloin. Ralliratti, oi. Mutta originaali ratti on myöskin tallessa. Niitä löytyy myös. Minkäs näköinen penkki? No kyllä siellä nyt. Ei tässä nyt. Voisi istua. Tässä on kellolla varustettu mittaristo. Ei oo kierroslukumittaria. Eli ei oo se fiinimpi malli. Täällä on jonkinlainen radio on paikallaan. Tai melkein paikallaan. Vaihdekeppi kuuluu tuohon. Sitten täällä on. No, tässähän tämä. Tässä niin kuin varusteet löytyy. Tässä on pyyhkijät. Tässä on manuaalinen ryyppy. Tässä on ajovalot. Ja ilkut. Ja äänimerkki. Ja onhan takallisen lämmitin löytyy myöskin. Ja puhallin systeemi kautta lämmitin. Venttiilit 2 kappaletta. Ja mitäs muuta tässä on?
semmoista, mitä mainostaa tämmöisestä kyseisestä automallista. Nämä kaiutin telineet ovat käsityötä, suomalaista käsityötä, ja ne lähtee veke kyllä tästä ensimmäisenä. Ne on minun tekemät. Nämä on näitä satunnaisia. Sisusta on asia, mitä tästä puuttuu. Siellä on keskikonsoli, hommeli. Se on laittaa valo päälle täällä. Olipa hyvä, että mä otin tämän valon mukaan, että näkisi tuolla vähän paremmin. Arvaan muistinko ladat? Ei. Puhelimen lampuilla mennään. No niin, katsotaanpas mitä me nähdään täältä alta ja koteloista. No, siellä on. Täällä on ihan ok-mallilla asiat täällä. Ei oo edes mikään paha. Siellä näkyy vähän itsipaikkaa tuolla. Joo. Täällä. Vähän on semmonen crusty tämä pohja. Kardaani on siellä, koska vaihdelaatikko on tuossa vieressä. Varmaan niissä saa kyllä aika paljon tehdä itse hommia. Nää on silleen niinku, eikö se nyt ihan pehmeä ole? Sen selkeitä reikiä suoraan siinä ei oo kauheasti. Tää oli vähän tämmönen tää takalokarin kaari. Ei selkeitä reikiä, mutta kyllä sitä varmasti hitsata saa, jos se meinaa laittaa ihan niinku oikeesti katsastuskuntoon. Näkisikö täältä kanssa jotain näkee? Ei kauhean paljon, mutta on se edelleen niinku jossain kunnossa siellä. Joo, tää pitää katsoa paremmin, tarkemmin sitten, kun sen saa vedettyä tätä pois. Hinausköysi, millä sitä on viimeksi vedetty, on tossa. Sekin on valmiina. Lähtisikään konepelti auki? Katsotaan. Saattaa olla vähän juntturassa. Niin, tässähän. Onko tämä edes paikallaan koko pelti? Joo, siinä on löysällä noin kiinnityspultit. Siksi se on vähän tämmönen. Se voi olla, että en saa yksin tätä nyt tässä avattua. Ettei se ota pahasti tuo eteen kiinni. Joo, ei tämä. Tähän pitää olla 2 henkeä. Mutta katsotaan tosta vähän tosta välistä sinne. Täällä ei kauhean paljon ei ole tällä hetkellä nähtävää, koska edelleen se vaihdelaatikko ja moottori on tuossa vieressä. Mutta siellä on konehuone ja siellä on muut osat. Muut osat ovat siellä kyllä. Joo, siinä. Immusarjaa, pakosarjaa ynnä muuta. Mutta nämä on kyllä niin simppeleitä laitteita, että tässä ei tosiaan siinä ei liikaa ole varusteita, mitkä voi mennä rikki tai mitkä voi puuttua, kun ei niitä vaan ole. Värierikoisuushan tässä on tällainen niin sanotusti vauvan kakka. On varmaan aika lähellä. Riippuu vähän ruokavaliosta. Mutta se on tämmöinen tämän värisiä, about tämän värisiä nämä autot tuppasi olemaan tähän aikaan. Tai sitten paremman värisiä, jompikumpi. No se on makuasia, mistä tykkää. Mutta tämä on 2-värinen. Tässä on katossa ja palkeissa on tällainen hieno helmiäisväri, tuon metallihohto helmiäinen siellä oikein lakan alla kimaltelee. Ja alaosa ei ole sen värinen, tämä on ollut kokonaan sen värinen tämä auto kyllä. Mutta sitten kun se on vähän niin kuin kulahtanut ja ruostunut sun muuta, sitä joutuu paikkailemaan,
niin sattumoisin ei ollutkaan ihan helppo homma sitten tuommoista samanlaista maalipintaa saada siihen loppuautoon enää. Joten se on nyt sitten tämä alempi osa on tämmöinen. Sitä ei tarina kerro, onko tämä alkuperäinen, onko tätä saanut oikeasti niin kuin tämmöisellä. Siitä ehkä mun pitää vielä kysellä tarinaa. On se ollut aika komea peli kyllä, jos se on ollut tehtaalta tullessaan ton värinen. Varmaan maksanutkin jonkin verran. 1,9 litrainen GM Motors moottori Opeliin. Niin tää on tosiaan, se on joko 1 tai 2 litrainen. Riippuen siitä, että onko sille tehty se koneistus vai ei. Ei niin kuin mitään hajua eikä muistikuvaa tästä. Se selviää varmaan tulevaisuudessa. Ja 4-lovinen vaihdelaatikko ja 1 vaihde taakse. Pyöriikö tämä? Sitä ei kukaan tiedä, pyöriikö se. Ei ainakaan. Ja suoraan käsikääntämällä. Saattaa olla jumissa. En ole ihan varma, mutta sekin selviää jatkossa. Laturi on ihan jumissa. Oi ei. Niin ja se spesialiteetti siitä löytyy. Siinä on lukkoperä. Ihan alkuperäinen kitkalukko. Ei ole mikään kemppi. Kemppi se tötsys, vaan ihan oikea kitkalukko. Se kiinnostaa monia aina. Eli vetää viivaa 2 pyörällä. Ainakin soralla. Ei siinä asfaltille ei riitä voima eikä välttämättä voimansiirrossa kestävyys, mutta soralla ainakin sillä saa laitettua jyvät jonoon. Ja kaikki ikkunat siinä on ehjiä, hyvin likaisia kyllä, mutta muistaakseni tuulilasikin on ihan, ei ole mitään halkeamia missään. Ja sivulasit ja takalasi ja kaikki on kunnossa. Kyllä, perfect. Juurikaan lommoja siinä ei ole. Sitä ei ole kolaroitu muuta kuin pikkusen se oli jossain vaiheessa töpsäytetty vähän johonkin tuota keulaa, mutta se on pikkulommo. Ja olikoon perässä joku pieni, että sitä on pikkusen johonkin tolppaa vähän käytetty joskus pakittaessa. Mutta ei ole mitään isompaa sen puoleen. Tässähän on levyjarrut edessä. Pienet, mutta ovat kuitenkin. Ja rumpujarrut takana. Sellainen on Opel Ascona A-malli, 73 vuosimallia, Latolöytö Edition. Joo, tää on nyt vähän sitten, että mitä sille tekisi? No se pitää täältä kuitenkin saada pois. Et sille tehdään nyt sen verran operaatio, saadaan siihen semmoset renkaat alle, missä kestää ilma. Ja no jarrut pitää vapauttaa. Ja ne varmaan on ne asiat, mitkä tehdään tässä ja sitten vedetään se vaan pois tästä ladosta ja tehdään vähän paremmassa tiloissa sitten siitä eteenpäin. Ja otetaan se, putsataan ja sille nostetaan ylös sille, että saadaan vähän parempaa visioa siitä, että missä kunnossa se oikeasti nyt on, niin kuin toi muuten se pohja ynnä muut. Ja toi moottori pitää vähän selvittää sitä, että missä mallissa se on, mutta tehdäänkö sille sitten enempää itse vai laitetaanko se kiertoon? Kiinnostaako sua tämmönen Opeli? Jos kiinnostaa, niin pistä kommenttia tähän alle ja heitä vaikka tarjoustakin, jos haluat. Jos haluat mun paremmat yhteistyöt, mene tonne viihdelinna.fi/live. Sieltä saat puhelinnumero, sähköpostiosoitteen. Voit olla sitäkin kautta yhteydessä. Niin katsotaan, minkälaisia tarjouksia tulee, että jos se jotakin harrastajaa kiinnostaa riittävän paljon, niin sitten se voisi olla, että se laitettaisiin sitten semmoisenaan myyntiinkin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tää tapahtuu, mitä tapahtuu. Saattaa tulla lisää videoita tästä etenemisestä. Katsotaan, miten menee. Tulee tai ei. Sen näkee sitten. Tämän kaverina on myös tämmönen Volvo. Volvossa on... Onko siinä moottoripaikalla? Siinä on moottoripaikalla. Se on kokonainen auto. Mutta tämä ei ole minun. Mutta jos tämmöinen kiinnostaa, niin tämä saattaisi olla varmaan tämäkin myynnissä. Että pistä vaan tästäkin viestiä, jos haluat. Kerrotaan sitten lisää, kun tiedetään. Tää on hieno sisältö. Tää on melkein täydellinen.
Wow.